saa vähän kuivaks. Niinpä. Pitäis tehdä jotain vaihteeksi jotain muuta pelata. Jotain muuta tehtävää. Sujuis vähän paremmin tehdä sitä. Mikä on hakee? Mene takas. Mä oon suunnilleen täällä. Se tulee. Ettekö se ampuu niinku... Miten se voi olla noin tarkka samalla kun se juoksee? Miten sä oot saanut sitä tapet? Se oli älyhelppo tappaa. No niin, mutta kun mä ammun sitä grenade launcherilla. Mä ammun sitä grenade launcherilla. Käytä aina tätä pallettia. No ei kun mä halusin vähän vaihtelua. Hei kato. Kato. Vähän jännä. Tää. Kato, nää menee tästä läpi. Mitkä menee läpi hää? Ne roskasäkyt. Joo, no et sä tajuu. Hei, tässä ai on porukka. helvetti. Ja se jos karra. Tyhjennetääks tää paska? Aukilla skouppi. Mikäs mitä se? vittua? No mutta ei siinä mitään järkeä. Miks mä en saa tyhjentää? Mä meen, et sä. No menee sitten. Niinhän mä meenkin. Lähetään ennen kuin Juggernaut tulee. Hei siellä tuo. Juokse. Meren Ui. perässä. Mitä toi teki? Se väisti mun nipe. Se säikähti. Mitä No meni meren venemajaan. Toi jätkä säikähti. No kanssakin se. Mut ei vastaan, niin se vaan... No ei tässä pelissä ole semmoinen säikähti. Tai se väisti mun nife. No niin, mutta... No se nifeti muutenkin ihan liian aikaisin. Niin, jos tottunut multiplayerissa eri nivetykseen. Ei kun ei toisessa sanonut multiplayerissakaan. Häh? Ei toisessa Vai sanonut eri multiplayerissakaan. nivetys kun tos. Niin sen takia se onkin vaikeampaa. Tottunut nivettää vähän aikaisemmin. Niin. Aha. Tuu tänne missä. Wow! Tuu tänne missä. Kato sivulta, niin mä ammun näyttää. Jos mä näen. Oisko teillä Jugger nautti? Ei varmaan. No tuloks sieltä Jugger nautti? En mä ainakaan nähnyt. Nois. Ne on vaan snipereita. Täällä on varulla. Kumma kun ei lähde russiin. Niinpä. Jos ne kaikki russis, jotka täällä on samaan aikaan heti alussa, niin... Niin me ei edes mitään mahdollista. Kato siinä menee miehiä. Kaikki Claymoret, niin se vois tappaa 1 Claymore, 2 tai 3 tyyppiä. Ja 20 Claymore. Niin jos me vähän aikaa granuja alussa yli laittaa. paljon. Jos me aikaa vähän alussa laittaa niitä. Niin. Ja sitten vois mennä piiloon jonnekin. Jos ottaa jonkun sarja tuli aseen ja sillä loput. Kuoliko se? Tässä kuoli. Ei voinut olla elossa enää.
Mä näen sen, mä ammun suoraan sinne missä vilkkuu. Pusikkoon edes. Pysy sinne takana. Mä käyn kattoo sitä. Tai houkuttelee ne esiin tai jotain. Ei mä kuolen. Ei. Sun piti pysyä suojassa. Ai jaa, se... Sä et osaa tätä. Sä oot liian innokas. No kun ei tässä oikein muutakaan tee, mulla menee maltti tässä. Nee. Ja sitten mun pitäis olla maltillinen. Pysy vielä siellä. Nyt mä haluan tappattua yhden saakeli sniperin tuolla, mut ku... Se on niinku vaikka kuinka tähtäis siihen Kerro, missä se on. No se on siellä missä on aina ennenkin se ärsyttävä sniperi. Aina. Se vähän tänne missä musta sinä sitten. Ei tässä spämminen auto. Wow. Shotgranatti. Vaiha nyt se ase saakeli. Au. No, onnistuiko se tällä kertaa? Joo. Eihän se onnistunut. Et näköinen. Se oli vielä... Se jäi siihen maahan makaan varmaan 10 minuutiksi. Niin ne joskus tekee. Teet säkin niin, näin joskus. Jäät tähän makaamaan. No fake. Näin. No mä älykkäitä. No sodassahan ne tekee yleensä silleen, ne feikkaa kuollut. Niinpä. Mutta ei nyt tässä pelissä yleensä. Se olisi siistiä. Ai meni liian lähellä mut. Mä voin suojaa niitä pannoita. Jos sä et kuole, ei sillä ole väliä jos sä et kuole. Tai jos sä tai jotain, en mä tiedä. Aina tähän ette, ammu nyt niitä tuolla, minä suojaan. Mä en luota sua. Wow, tuossa on aika lähelle pääs. Talde, J-Man. Ei, mä lähden. Noin. Paras Jackerin tappaja kuoli tässä äsken. Missä on? Se on varmaan tässä mun oikealla. Tuolla. Siellä ainakin ampuu joku. Ei se oo Jack, eiku onpas. Noniin. No kun se ei liikkunut. Se on 5. Noin. Kohta tulee kiire. Tapoiko se jo? No en oo varma. Kuinka mä? Se on vielä elos. Niin muskit tuntuu, noniin. Noin mä tapoin sen. Kun on erikoistehostot. En mä saa näitä Jackeria. Niinpä, mä joudun ampuu se flashys. Ei vitsi ne flashit mun naamaa. Mä se hidastus vähän ku. Tää veri on vähän tämmöstä epärealistista. Oi helvetti. No. Noniin. Me ollaan aika lähellä taas. Niin. Jos me saatais johonkin niinku 7 tästä niinku silleen tuolla clearannut, että tää olisi jotain 7 kun me tullaan takaisin, sitä olisi hyvä. Ja sitten vielä menee ainakin pari kun ne sniperit sieltä tästä.
Ettei niitä ois kauheasti, et tulisi vaan ne 2 Juggernauttia. Ne sniperit sinne yhdessä kohtaa ei varmaan oo siinä nyt, kun nehän liikkuu koko ajan. No nehän aina on siellä. Tai mä luulen, että ne liikkuu. No on siellä varmaan jotain aina, kun ne veikkaa. On siellä aina ollut var. Pitäisköhän meidän käy nyt niitä Claymoreja laittamassa tuonne niiden tielle? Ei vielä, ne kuoltais. Ei kannata riskeerata. No koitetaanko sille toinen mennyt? Mä käyn laittaa vähän Ei Claymoreja. kann. Me eka hommataan, tapetaan se Juggernautti, joka tulee sen jälkeen, kun me ollaan tapettu ne ihmetyypit. Ja tämä, joka tulee nyt. Ja näkyy. Ei kun se, kun me ollaan... Niin se Juggernautti, joka tulee sen jälkeen, kun me ollaan tapettu ne 2 tai 3 tyyppiä sieltä syrjästä. Joo. Niin se ei jos me ei mennään laittaan. Jos me keritään, kun mua vähän pelottaa, ne tulee just silloin. Silloinkin vedetään se toinen jää tänne kauas, kun ei uskalla kummatkin, kun sit tuleekin vähän aikaisessa ne, niin ei keritä tehdä mitään. Ois se siinä vähän turvas, niin mä menen tänne kattoo, jos täällä olisi jotain. No katsotaan täältä. Nyt on 8, nyt on hyvä määrä. Niin ja sitten niitä on 5, kun jos siellä on taas 3 siellä yhdessä paikkaa. Tää on niinku tää Mä voin mennä ampuun ne 3 sieltä. Joo, mä oon tällä vähän kauempana suojaamassa. Nyt kun stick-granaatteja, niitä vois pitää kädessä silleen jo valmiina heitto. Sitten ne jäis käteen kiinni. Niin se muuten jännä, kun ne stick-granaatteet ei jää käteen kiinni. Eikö se on varmaan vaan se kohta jo... En mä tiedä. Sinä ainakaan ammu mua, eikä mä näe nyt tossa kohtaa, missä ne yleensä ollut. No, tää on nyt vähän vaikeampaa. Käydään niitä Claymoreja. Mene vähän kauemmas, mene kauemmas. Mennä kauemmas. Joo. Mene vaikka tonne aidan toiselle puolelle. Tai no joo, mene sinne. Tähän vaikka. Joo. Laita aina vaan kauemmas niitä. Peruuta tännemmäs aina kun... Miten mä en osu tohon? Se ei kuole, vaikka miten mä tätä ammut. Missä sä näet? Toi joka tuo terassilla. Siis siellä yläpuolella terassilla oli joku juoksenteli. Nyt se ei enää oo siellä. Tapoit sä sen? Mä ammuin se 1000 kertaa eikä se kuollu. En mä tiedä. Se joku varmaan blokkas sen taitaa. Onko se plantannut jo tarpeeksi? No ei, kun mä oon plantannut jotain 2. Mä en uskalla mennä lähelle, kun kuuluu tätä puhetta. Mä vaihdetaan paikkaa, mä tuun lähelle. Nyt tulee jotain. Tuu kokonaan pois, juokse koko aika tänne. Vittu mua ammuta. Nyt kuoli. Siellä ylhäällä oli se 1 vielä. Se ampui sun Claymoreesta pois. Mä tapoin sen nyt. On niin 5 enää. Onko sulla vielä Claymoreja? No niin nyt tulee se... Wow! Ammun ne, ammun ne. Ammun ne. En mä saa. Ammu. Yritä ainakin. 3 enää. Tuu tännemmäs. No mä yritän. Mistä ne ampuu? Tossa on puun takana, puun takana. Onko Juggernautteja? Mistä puun takana? Enää yksi Juggernautti. Ammu vaan se. No siinä. No Yritä ampua. Kyllä se on siellä. Kuole. Yes! Yes! Vihdoinkin! Paineet helvetti. Yes! Vihdoinkin! Kato kuinka tappaa enemmän. Turpa.